Aloitetaan lehdistötilaisuus Keupa HT Sapko-ottelusta ja ensimmäisenä puheenvuoro vierasjoukkojen valmentajalle Sinkkonen. Janne Sinkkonen. No kyllä se eka erä oli luomisen tuskaa, jos niin sanon, niistä paikoista mitä meillä oli, niin ei tehdä ja luodaan tollain määrä maalimäärä, vaikka kyllä sekin laukauksia luodaan tollain määrä ja mihinkä pääsee, että koko illan siellä oli loistava maalivahti vastustajilla maalissa. Ja sitten se aloitus siinä 3 sekuntia ja ihan tuollaista saisi tulla, mutta virheistähän nämä maalit syntyy. Toinen erä sitten, kun sitä lähdet painaa, niin se menee vähän siihen havajiin sitten, että toinen pääsee siihen luomaan niitä tilanteita, kääntää montakin ylivoimatilannetta, koska me hyökättiin niin syvään ja liian monen pelaajalla. Keskustan täyttäminen jo ihan hyökkäysalueelta lähtien ei ollut sitä, mitä se pitäisi olla, eikä se jatkunut tuossa kolmannessa erässäkään, että ne riistotilanteet, mitä Keupa sitten loi ja pystyi hyökkäämään sitten loppuviimman aika vaarallisesti, mutta kyllähän tämä vääryys olisi ollut ainakin meidän näkövinkkelistä, jos olisi päättänyt toisinpäin, että noista virheistä pitää maksaakin, mitä maksettiin tuossa. Nyt on varmaan ollut ihan hirveä vääryys, vaikka 3 pistettäkin olisi ollut, mutta me ollaan nyt voittoon ja 2 pisteeseen tyytyväisiä. Kyllä mä tuohon joukkueen tekemiseen, me ollaan viime viikollakin 2 sarjan suurta joukkuetta kohdattiin ja pelattiin laadukasta jääkiekkoa niitä vastaan, mutta maalinteon tuska nyt on ollut, mutta viime viikolla tehtiin 2 maalia per ottelu ja tänään tehtiin sitten 3, vaikka tarvittiin lisäminuutit ja helvetin tyytyväinen eikä ole tuossa. Voin niin omastakaan näkövinkkelistä sanoa, että kyllä tämä olisi niin tässä omassa asemassa olevalle kaverille niin olisi tärkeä voitto. Kukin tuntee painensa millä tavalla tahansa, mutta tämä helpottaa itseäni ainakin ja toivon mukaan sitä kautta sitä joukkuettakin hyvin paljon. Kiitos. Vastustajalle tänään myös kuitenkin mahtava tuossa puolustustaistelussaan, että kyllä se teki myös se meidän maalinteon vaikeuden siinä, että en sillä, että vaikka sanoin, että tämä olisi pitänyt meidän voittaa, niin en millään tavalla aliarvioi vastustajaa, vaan että kyllä siellä blokattuja laukauksia on varmaan toistakymmentä, ellei yli 20. Se on kuitenkin semmoinen, mikä itse sen taistelun kautta katsoo aika usein hienoja elementtejä vastustajan pelissä muun muassa. Kiitos. Ja kotijoukkueen päivän sytypakki. Joo, ensinnäkin täytyy sanoa, että hyvä ilme vastustajalla, vaikka todella ihottavia maaleja. Olisi voinut selkärällä katketa, kun tulee 2 maalia just aina erään loppuun, mutta todella laadut niin sitkeä ja hyvä joukkue oli tänään kyllä vastassa. Meillä puhuttiin tuosta meidän murheenkryymistä, eli siitä jäähdyttömyydestä vähän ennen peliä, se ehkä vaikutti siihen ensimmäiseen erään, että meni okei. Ehkä just sen takia sit uskallettu tai oltu fyysisesti oikein hereillä ja sitten se, mikä oikeastaan koko pelissä, niin mä en ole tyytyväinen meidän viisikko puolustamiseen. Se ei ollut riittävän tiimistä. Sitten kyllä viivalta ja muualta lokattiin niitä laukauksia ihan hyvin, mutta että viisikko puolustamisessa ei oltu riittävän tiiviitä ja annettiin siihen keskustaan kuitenkin ihan liian paljon paikkoja, että vastustajalle tämän verran jos antaa paikkoja, on hyvä, jos 3 maalilla selviää. Että maalivahti otti kyllä todella hienoja koppeja sinne. En ole siihen ollenkaan tyytyväinen siihen meidän viisikon puolustamiseen. Ja sen lisäksi vähän sitten tietyissä asioissa pieni kurialaisuus puuttuu johtoasemassa pelaamisessa. Toisaalta kyllä kaikki varmasti parhaansa yrittää, mutta ei vielä ihan pystytä sitoutumaan siihen mitä sovitaan. Mutta se on myös osa sitä prosessia. Tämä on hyvä oppi meille katsoa sitten videolta niitä tilanteita vähän ja pojatkin näkee, että missä mennään. Ja täällä ei tule yhtään mitään ilmaiseksi. Vastustajalta hieno taistelu koko peli. Meillä olisi muutama paikka vielä tuossa jatkoajalla, että päästiin luomaan
luomaan paikkoja. Tällä kertaa ei mennyt ja vastustaja oli tässä sitten oman paikkansa. Mutta ei mitään. Taistelu jatkuu. Nyt on 300 pelistä putkeen kuitenkin päästy pisteelle. Ja tänään edelleen olisi ollut enemmänkin tarjolla kuin mutta ei muuta kuin koitetaan kaikki parantaa. Niin valmennus kuin pelaajatkin ensi viikolla. Ja vähän huilataan ensi viikolla ja sitten jatketaan tappaa. Niin, onko lehdistöllä kysymyksiä? Joo, Sinkkoselta voisi pari. Elikkä siinä eka erä loppuun tuli se maali. Sen jälkeen aika pitkän keskustelun kävi tuossa tuomarin kanssa, mitä siinä kävitte läpi. Niin, siis ihan kävin itse asiassa otteluvalvojen kanssa, mutta siinä, se oli ihan rauhallista keskustelua. Ei siinä se, että kun taulu meni eri aikaan käsikelloon, että onko se asia ihan näin. Ja sitten kysyi vielä, että kun me vastasitte, että varmasti jäi aikaa, niin että miksi me sitten jatketaan, että näette suoraan koppiin, niin sitten me jatkettiin tauon jälkeen sitä ensimmäistä erää, että ei siinä, se oli, halusin vaan tiedon, että asia on mennyt niin kuin on pitänyt ja ei siinä, se eri mieltähän mä olin siinä ajankäytöstä, mutta niin heillä on siellä kellot ja pelit ja resselit, niin vastaus tuli sieltä, ei siinä ollut, ja keskusteltiin ihan rauhallisin sävy. Sitten toisena vielä se, että meillä kausi on alkanut 4 tappioa, sitten tässä eka ja toka erään tuommoiset maalit, niin millä sieltä sitten kolmanteen erään saatiin vielä säilytettyä rentous ja taidettua ne maalit? No, tuska oli coachilla niin kova, että sun täytyy kysyä pelaajilta sitä, että rentous ei varmaan tullut valmentajista. Mutta ei se edelleen, niin mä viittaan viime viikkoon, meillä oli kaksi sarjan kovinta joukkuetta, toki oli kotona, mutta niistä peleistä olisi pitänyt tulla pisteitä meidän pelisuorittamiseen. Ja se itse asiassa 5 erää viime viikolla oli hyvin pitkälle ton näköistä, että se oli ensimmäinen erä. Että me pystyttiin liikkumaan ja ristämään ja luomaan paljon paikkoja. Ja se, että kun sä luot tarpeeksi paikkoja, sehän tässä on nyt ollut kuitenkin se helppous, että ei olla siinä, että pitää alkaa keksiä niitä maalipaikkoja videolta tai muualta. Toki se, se luot ensin ja sen jälkeen pystyt iskeä sitä kiekkoa sisälle, niin se on vielä iso tekeminen. Mutta josko tästä? Kiitos. No, muuta kysyttävää? Tupamäeltä voisi kysyä, että Jesse Lindstedt putosi jossain vaiheessa kokoonpanosta pois. Mikä on hänen tilanteensa? Joo. En tiedä kuinka paljon näitä saa kommentteja. Tuli vamma alaroppaa ja ei pystynyt jatkaa, että kolmella sentterillä pelattiin sitten siitä eteenpäin. Ei siinä sen isompaa. Tiedossa, että miten sitten jatkossa? Ei pysty vielä sanoa, että varmaan pitää pikku diagnoosi tehdä tässä, mutta uskoisin, että ei nyt ainakaan mitään älyttömän pitkää huilia, mitä tuossa juteltiin, mutta ei pysty jatkaan tätä peliä. Katsotaan, varmaan ollaan tuossa alkuviikosta sitten viisaampia semmoisen kanssa. No niin, onko muita kysymyksiä? No mites toi lopun toimihenkilö jää, mistä sinun kysymys? Tuliko meille toimihenkilö? Kyllä. Kyllä. Joo, olisikohan siinä mitä? 20. Jaa, sillä ilmeisesti apuvalmentajalla keitti yli johonkin kentän tapahtumaan. En sen kummempaa osaa siihen saanut, koska siinä Terolta lennänyt flappi tuohon kentälle. Näin mä näin siitä vierestä, että se tietysti ei ehkä tullut tähän, vaikka tunteella eletään. Meidän täytyy sitten pystyä hyväksymään sen, mitä siellä tapahtuu, vaikka ei oltaisi aina samaa mieltä. Tarkoittaako se 2020 sitten sitä, että se on peli listaa? Tarkoittaa. Kokemusta on. Kiitos. Joo. Jos ei muita kysymyksiä, niin päätetään. No niin, ei mitään.